Päivää. Me ollaan Mirun keittiössä ja tässä on mennyt aika paljon aikaa, kun ollaan tehty mitään. Koska mä tein letkutaikinan ja se on täällä nousemassa. Täällä on se noussut hyvin jo. Ja siihen tulee, tai sehän mä teen eka täytteen. Eli täytteeseen tulee vadelmahilloa. Ja se laitetaan lasikippoon noin semmoseen, sanottaisiko 3 desi, jos tai minkä se haluaa tehdä. Siitä mä teen nyt tässä, mä laitan muutaman ruokalusikallisen tähän. Laitan nyt vielä toi viimeinenkin tuolta. Noin. Nyt siinä on laitettu noin. Ja sen jälkeen mustikoita. Ja ne laitetaan sinne vadelmahillon sekaan. Noin. Sen jälkeen niin mä pitää ottaa lusikkaa ja sekoittaa. Tai itse asiassa ei tarvitse kuin sekoittaa tällä. Sitten sen jälkeen sekoitetaan nää, että on ihan kunnolla täällä sekoittuneina. Niitä voi vähän painella, että ne sekoittuu tonne sillä hyvin. Ja tosiaan tässä on nyt aika paljon aikaa, kun näitä videoita on tehty, kun mä ajattelin, että ei noita enää jaksa tehdä. Niin sitten mä teen nyt kuitenkin läpi niitä sitten. Ja tosiaan niiden päälle voi tehdä tän hillojutun. Tai sitten voi laittaa sokeria tai kermavaahtoa tai mitä vaan. Ja tosiaan niitä voi tehdä myös suolaisia sitten lettui. Jotain jauhelihatäytteisiä. Noin, nyt se on varmaan sekoittunut. Ja sitten pitää vähän maistaa tosta. Vähän tosta noin. Tää on todella hyvää. Ja niin kohta laitetaan se hetkeksi jääkaappiin hyytyyn. Niin sitä on vähän parempi laittaa sitten päälle. Ja toi jääkaappiin takas. Jäi vähän se. Ja nyt tää lusikka pois ja laitetaan tää tonne hyytyyn hetkeksi. Joku 5 minuuttia, 50 minuuttia voi antaa olla sen siellä. Noin. Ja sen jälkeen laitetaan paistinpannu kuumenemaan tuohon levylle. Siihen voi laittaa vaikka ihan täysille sen. Ja kun se on lämmennyt, niin pistetään tää öljy. Ja lettuihin tuli aineita 3 kananmunaa, 6 desiä kevytmaitoa tai maitoa, ihan mitä haluaa laittaa, 3 desiä vehnäjauhoa, 1 ruokalusikallinen sokeri ja 1 teelusikallinen suolaa. Mutta mä laitoin jonkun 2,5 sokeria, niin siitä tuli sopiva. Koska siinä oli vähän liian vähän, se ei ollut ihan piti tuossa ohjeessa. Tai 2 desiä. 2 desiä laitoin. Niin siitä tulee semmonen ihan hyvä. Ja sen jälkeen kun niin laittaa kananmunan kippoon, tai ne 3 kananmunaa. Ja sen jälkeen sen rakenteen niin vatkaa siinä rikki ja sitten laittaa muut aineet sinne ja vatkaa ja sille, että sinne ei jää yhtään niitä paakkuja niin sinne taikinaan, niin sitten se on niin hyvä. Ja sen jälkeen puoleksi tunniksi kohoon se niin viinan alle. Ja nyt tää pannu on varmaan lämmennyt jo. On hyvä. Laitetaan siihen öljyä. Ja
jälkeen otetaan kauha. Tää on tosi hyvä kauha sitten. Vaikka toinen. Tämmönen, jos ei ole niin tämmönen kauha, niin saa sen otettua tuolta. Niin, sitä lettutaan. Ja otetaan pois liina. Ja otetaan tosta ensimmäinen ja laitetaan tonne paistumaan. Ja näissä, jos tekee isoja, ihan isoja, niin niistä tulee noin 10-12. Ja jos tekee pieniä, niin tulee noin 60. Ihan pieniä. Ja sitten jos tekee keskikokoisia, niin varmaan joku 22 ehkä tulee. Joku parikymmentä veikkaan ainakin. Ja nyt tää lettu on paistumassa tässä. Näin. Ja sitten täytyy ottaa täältä lautanen, mihin laitetaan ne letut. Näin. Sen jälkeen otetaan lasta. Otetaan lastalla, ne on kypsiä. Ja nyt katsotaan täältä, olisikohan tää hyytynyt jotain meidän illo. No. Tää on ihan hyvä, joku 5 minuuttia antaa olla sen siellä. Mutta mä laitan vielä hetkeksi tää tässä sinne. Koska pitää noin letut paistaa ennen. Ja sittenhän siihen voi laittaa sokeria ja katsotaan pöytä. Sitten katsotaan pöytä täältä. Katsotaan miltä on ja lettuna, sitä ei tarvitse kääntää vielä. Ja sen jälkeen otetaan haarukat ja veitset. 4 haarukkaa ja 4 veistä. Noin. Ja nyt katsotaan pöytä nyt, että ei hienosti oikein täällä. Ja ehkä mä josko tää kääntää. Kun se on siellä tosta. Yes, se onnistuu kääntä. Yes. Ja sen jälkeen mä pyyhin pöytää vähän tossa, kun se on likainen. Niin täytyy vähän pyyhkiä sitä. Nyt mulla tulee vähän tommosia paksuja lettuja noista, jos toi kuvaaja vaikka näyttää sitä. Ja nyt kyllä vähän tommosia paksuja. Ja kyllä niissä ihan hyviä varmaan tulee, älä kuvaa mun. Jälkeen laitetaan täältä vielä nää loput haarukat ja veitset. Näin. Joo. Laitetaan haarukat ja veitset. Noin. Ja nyt vielä katsotaan, että onko tää paistunut. Jos tää on paistunut, on jo. Niin nyt voidaan laittaa se tohon. Näistä tuli ihan sikapaksua näistä mun letuista näköjään. Ja nyt mä paistan loput letut ja tää ei muuta kuin nauttimaan.